Nyt tässä sitten teille kysymys. Mikä ero on katu- ja kotiprostituutiolla? Tiedättekö te? Tietääkö kameramies? Tietääkö yleisö? Ei, kukaan ei tiedä. Eli kaikki ovat yhtä tyhmiä. Haha, nyt muuten itse asiassa hemmetin hyvä juttu. Kaikki nimittäin varmasti tietävät, kuka on Carl Danhammer. Nimittäin tämä mies, joka on tuonut muun muassa Kauniit ja rohkeat tähden Amberin. En muista hänen oikeaa nimensä, mutta näyttelijän nimellä tämä niin sanotusti, joka odottaa Rick Forresterille odottaa tällä hetkellä lasta, siis elokuvan merkeissä, ei varmaan tosielämässä, niin nimittäin Carl Danhammer otettiin säilöön. Hän on nimittäin tehnyt veropetoksia Ruotsissa ja Danhammer on kuulemma Ruotsin kansalainen. Tällä hetkellä hän on Suomessa Katajanokan läänin vankilassa ja hän siirretään kuulemma sieltä Ruotsiin. Elikkä onko hän sittenkään oikeasti mikään hessurei? Oikeesti. Elikkä onko hän sitten loppujen lopuksi kuitenkin? Hei, minkä takia perjantai tehdään tällaista ohjelmaa? Elikkä siis, minkä takia... Onko sitten... Hei nyt oikeesti. Pokkaa. Voitko teippaa suut? Elikkä onkohan sitten oikeesti loppujen lopuksi edes Hessu Reijosen niin sanottu jalan Juman kautta. Kuka on keksinyt pitää tehdä IP-uutisia? Ei hitto. Okei. Otetaan sitten niinku harja käteen ja... Voisitko niinku... No niin, ja sitten. Eikä mennä mainoskaskalle. Ai kauhean. Okei, no niin. Uudet presidenttivaalitkin nimittäin lähestyy. Anteeksi. Eli tosiaan presidenttivaalitkin nimittäin lähestyy juuri. Ja Topi Uosikainen ei edes tiedä vaimonsa aikeesta ja hän väittää näin, että Riitta ei ole minun kantaani edes kysynyt. Sääli sinänsä Topi ja sille ei mahda kukaan nimittäin mitään, koska Topi sattuu olemaan tietämätön. Mutta silti kuitenkin minä ainakin toivon, että Riitta Uosikainen tulee presidentti, jos kerta nainen valitaan.